Suurin osa meistä on katsonut Ysärin Muumilaakson tarinat-sarjaa. Oikeastaan kun kansankielellä puhumme muumeista, puhumme lähes aina nimenomaan tästä versiosta, mutta tie tähän animaatioon oli kaikkea muuta kuin selkeä. Tänään me sukellamme muumisarjojen tuntemattomaan historiaan. On häkellyttävää nähdä, miten vähän muumisarjojen historiasta löytyy tietoa. Tän dokumentin tekeminen on ollut kuin arkeologiaa, ja mä vaan mietin, että tuleekohan arkeologia tulevaisuudessa olemaan just tätä, että kaivellaan internettiin. Mennääs ihan alkuun. Ensimmäiseen muumisarjaan ikinä. Vuonna 1959 Länsi-Saksassa luotiin marionetteilla tehty sarja Die Muuminfamilie. Tää sarja merkasi alkua muumisarjoille, joiden historia tulisi olemaan omituisempi, mitä ois voinut olettaa. Vasta vuosina 69 ja 70 ilmestyi seuraava muumisarja, nimeltään Moomin. Sarja tuotettiin Japanissa. Tätä sarjaa ei kuitenkaan kannata sekoittaa tähän 90-luvulla ilmestyneeseen ja koko kansan suosioon nouseeseen Muumilaakson tarinoita-sarjaan. Mainitsemisen arvosta tästä Moomin sarjasta on se, että sitä oli tekemässä Studio Ghiblin Hayao Miyazaki. Miyazakin elokuvat ovat aivan omaa luokkaansa. Ne ovat mielikuvituksellisia, aiheeltaan puhuttelevia, pasifistisia, sotaa kritisoivia ja elämän iloa juhlivia. Ja tämä muumisarja oli kaikkea sitä. Vai? Joo, aika erilainen näky, mitä me ollaan totuttu, kun me puhutaan muumeista. Ja tätä tehtiin 65 jaksoa. Kaiken lisäksi Hayao Miyazaki halusi lisätä panssarivaunun tähän sarjaan, koska I guess go big or go home. Moominが日本でアニメーションになった時に僕はちょっとやりました。ここに戦車が出た方が面白いんじゃないかなって戦車入れたりなんかしてね。これはね、トーベ・ヤンソンの思想に真っ向から反することでしたね。Tove Jansson ei hyväksynyt sarjaa sitten alkuunkaan, ja sarjaa ei dupattu muille kielille, puhumattakaan levityksestä Japanin ulkopuolella. Tämä sarja, kuten moni muu tässä videossa, alkaa olla jo vähän semmoista niin kutsuttua lost mediaa. Muumeista tuli kuitenkin hitti Japanissa. Nämä klipit, mitä te näette, on peräisin japanilaisesta YouTubesta nimeltään Nico Nico. Taustatyötä tehdessä tuntui, kun olisin matkustanut maailman toiselle puolelle tai jonnekin rinnakkaistodellisuuteen. Ja muumiedittien näkeminen tällä sivustolla tuntuu vähän kuumeunelta. Tää editti on tehty muumisarjasta nimeltä Shin Moomin, eli uusi muumi. Ja tää Shin Moomin oli jatkoa tolle äskeiselle Moomin sarjalle. Tekijöiden tavoitteena oli muuttaa kurssi lähemmäs Tove Janssonin alkuperäistä visiota. Hahmot eivät enää murhanneet ketään tai uhkailleet ketään aseella, mikä on tälleen niinku alkuun ihan niinku hyvä muutos. Ja persoonatkaan ei ollut aivan niinku äässistä näillä hahmoilla. Animaatiotyylikin oli huomattavasti erilainen. Muumeilla oli jopa häiritsevän paljon inhimillistä anatomiaa. Moomin sarjaan pettynyt Tove kuitenkin antoi Shin Moominille hyväksynnän. Sarjaa ei kuitenkaan julkaistu Suomessa. Vuonna 1978 Neuvostoliitossa tuotettiin stop-motion tekniikalla luotu animaatio perustuen Muumipeikko ja pyrstötähti-kirjaan. Что комета упадет прямо в ваш огород. Море вернулось! Комета не коснулась земли. Со страшным шипением и грохотом. Ja myöhemmin Neuvostoliitossa tehtäisiin ehkä maailman kirotuin muumisarja ikinä, mutta palataan siihen kohta. Käydään sitä ennen Puolassa. Vuonna 1983 ilmestyi paloanimaatiosarja nimeltä Opoviadania Moomin Cove, eli Muumien maailma. Sarja oli menestys ja sitä tuotettiinkin myös Saksan ja Itävallan televisioille.
Sarjan tiimoilta tuotettiin muun muassa elokuva Muumien taikatalvi, mikä itse asiassa löytyy Yle Areenasta vieläkin. Ja samaan aikaan Neuvostoliitossa. Vuonna 80-83 Neuvostoliitossa ilmestyi Muumisarja, jonka Moomin Characters Oy haluaa sinun unohtavan. А ты собирай что-нибудь другое. Ну, кинозвезды, драгоценности. Раз, два, три. Что это? Ну разве ты не видишь? Иностранные слова. Samaan aikaan tää tyyli on aivan kamala, mut sit samaan aikaan tosi kiehtova ja jollain tavalla kotoisa. On kiinnostava nähdä, miten sarjassa on pieni pala Neuvostoliittoa. Samalla tavalla kuin japanilaisessa muumeissa oli pala Japania. On kiinnostavaa nähdä, miten muumeja tulkitaan eri puolella maailmaa väärälläkin tavalla. Neuvostoliittolaisessa animaatiossa ei edes yritetty pysyä alkuperäisessä visiossa, ainakaan visuaalisesti. Hahmoja on muokattu lähes tunnistamattoman näköisiksi. Tätä sarjaa ei levitetty Neuvostoliiton ulkopuolella, ja tänä päivänä tästä sarjasta ei löydy juuri mitään tietoa mistä. Tuo lähdeluettelossa kuitenkin on Vimeo-linkki, missä on tää yksi jakso, minkä mä pystyin löytämään. Kuriositeettina tää sama studio on myös tehnyt Nalle Puhista tämmösen sarjan, joka on vähintäänkin yhtä mielenkiintoinen tapaus. Vuonna 1990 Japanissa julkaistiin muumisarja nimeltä Tanoshii Moomin Ikka. Suomessa sarja tunnetaan paremmin nimellä Muumilaakson tarinoita. Tää on meille suomalaisille varmasti se tutuin muumiversio, mutta tähän versioon liittyy tarina, mikä on mun mielestä todellakin kertomisen arvoinen. Nepalissa oli huutava kysyntä lastenohjelmille. Suomalaiset Ylen journalistit Leena ja Erkki Vihtonen olivat Nepalissa 80-luvulla kickstarttaamassa Nepalin valtion TV:tä. He halusivat tuoda nepalilaisille meillekin tutun Muumilaakson tarinoita sarjan. Yle antoi oikeudet nepalilaiseen duppiin, mutta ongelmaksi muodostui se, että Nepalissa ei ollut duppauskalustoa, millä tää oltais voitu tehdä. Kun kaikki oli lähes mennyttä, astui kuvioihin Jorma Sivanen. Okei, no joo. Japani astui kuvioihin. Ja Japanin hallitus lahjoitti Nepalille nämä duppauskamat, että muumiduppi saatais tehtyä. Kelatkaa. Duppauksen kieli oli hyvin arkista ja kasuaalista, ja sehän muuten puri nepalilaisiin. Sarjasta tuli sukupolven laajuinen ilmiö Nepalissa. Ysäri- ja kasarilapset kasvavat muumeen parissa niin kuin me suomalaisetkin. Kysyntä nepalimuumeille olisi tänäkin päivänä ihan valtava. Moomin Characters on kieltäytynyt näyttämään nepalimuumia enää, sillä katsoivat sarjan eroavan alkuperäismateriaalista liikaa. Kuten huomata voi, on muumisarjoilla paljon rikkaampi historia, mitä aluksi olisi luullut. Tän videon tekeminen on ollut myös hyvä muistutus siitä, miten laajalle maailmaa muumit ovat levinneet. Olisi sääli, jos muumien historiasta tulisi lost mediaa. Tää videon tekeminen oli tiedon niukkuuden vuoksi erittäin vaikeaa. Sophie Janssonin sanoin, Tuve kirjoitti tarinat sinulle, ja sinä voit olla missä päin vain maailmaa. Myös Nepalissa. Kiitos kun katsoitte tämän videon tänne asti. Laittakaa ihmeessä tykkäys, jos tykkäsitte tästä, ja tilatkaa kanava, jos haluatte lisää tällaisia dokkareita. Mitä muumit merkkas sulle? Onko sulle joku tosi outo muumitarina, mistä jengi ei ehkä tiedä? Jatketaan keskustelua tuolla kommenteissa. Hyvää päivänjatkoa ja hyvää kevättä!